No johan siellä palaa vihreätä liekkiä, kato makkaroissa, kato vihreä liekkiä. No pyöräsikö minä sinne? En mä tiedä, mutta tää kato, tämmöstä, tällaisella vihreäkin läkki makkarahommilla vertaa. Tää palaa niinkö poltikkakin palaa. Ei tää kato, tää on Tsernobyl vittu, vai niin. Korona vittu uuni. Korona on hävitetty tuolla. Täällä kato palaa jotain muutakin kuin hiiliä. Täällä on vihreetä, ei oo mustaa. Siinä pisteessä, et ois tökiksessä, mä kökiksessä. Paluento on Berliinistä, Tino hengissä Helsingissä. Mä aivan sekiksissä, eikä pelkänä Pekingissä. Oo mä joudun viivissä. Ota sitä säätöne. Tässä on saatana. Tää ei pate humala. YouTuben kanssa. YouTubeen näkös ollaan täällä. Vittu mä pääsen ylöskä mitään. Vittu onpa hyvä vittu homma jotta. Täytyy tehdä joku vittu video. Hyljääkää. Mitäs liää. Katso kotiin, selvä. Kyllä. Ai. Onko nää kunnossa? On. Ai vittu, nyt on kontakti. Onpahan mä aika käynnissä. Mä katson nostaa sut siihen. Voi vittu, se on hei. Tähän kättään. Vittu mä uskon. Sä et ois tökiksessä, mä kökiksessä. Paluento on Berliinistä. Mä maksun sille pönsarra. Tää on turvaa. Ei. Mitä? Oh, se tulee kohta. Näihin kuvia tunnen.